Tervepä terve taas kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Kun Final Fantasy V on päässyt jo pelailussa aika hyvään alkuun, pieni maistiainen hahmoluokkien käytöstä ollaan saatu, ja tässä osassa niitä hahmoluokkia saadaan vieläkin lisää. Että ei menisi liian yksinkertaiseksi. Ja kuten tämä oikeastaan voi sanoa, että tämän pelin suola onkin, niin näitten hahmojen erilaisia muodostamia ryhmiä, niin niitä on lukematon määrä. Ja täällä ollaan Valtsin kuningaskunnassa ja lähdetään tutkimaan Valtsin linnaa nyt seuraavaksi. Täällä on paljon salaisia paikkoja täällä linnassa, muun muassa semmoinen paikka, mistä saadaan saadaan yksi kutsuhirviö. Sitä emme tokikaan ota nyt vielä tällä kertaa. Sen lisäksi täällä on tämmönen Lone Wolf-varas, jonka voisi päästää pois, mutta ei me sitä päästetä. Se rupeaa pöllimään meidän aarteita, jos sen päästää. Sen lisäksi täällä on erittäin vaarallinen kellarikerros täällä näin, ja sinne me emme halua mennä. Siellä on harpyvihollinen vastassa. Mutta sitten, jos me mennään tänne vesiputouksen taakse, täällä olisi sitten se kutsuhirviö saatavilla. Mutta ajattelin, että nyt mennään ihan vaan hakemaan sieltä yksi Blue Matsikki. Nimittäin vaihdetaan nyt 3 Blue Matesiin tämä meidän joukkue ihan siitä syystä, että tosiaan olisi suurempi mahdollisuus, että osuu tähän meidän siniseen maagiin nyt sitten tämä sininen magia, mikä täältä nyt sitten tuleekaan. Ja yritetäänpä pölliä samalla tuolta Mithril Sword, kyllä. Ja äkkiä fireia vaan tuonne munille ja jäätä sitten sammakolle. Se on Ice Soldier, niin se on helppo arvata, että siihen käytetään tulta ja sitten sammakkoon käytetään jäätä. Ja nyt sitten vaan odotetaan, että se käyttää sitä mitä me halutaan, eli Frog Songia. Sille ei ollut mitään pöllittävää. Rottavan aika on pitkä, mutta tosiaan kun viimeiseksi viholliseksi jättää ton Elftoadin, niin jossakin vaiheessa se käyttää sitä Frog Songia, ja toivotaan nyt, että se on joku näistä 3 Blue Matesista, joka sen ottaa vastaan sen hyökkäyksen, niin ei sitten tarvitse odottaa yhtään enempää. Se on semmoinen hyökkäys, mikä muuttaa vihollisen sammakoksi, ja osa vihollisista niin on sille haavoittuvaisia. No, se ei näköjään osunut kehenkään. Liian hyvä Magic Defense ilmeisesti meidän joukkueella jotenkin. No, kyllä meillä on aikaa odottaa. Se voi olla, että se säästää aikaa sitten jossakin muualla. Sieltä. Kaluffi uhrautui koko joukon puolesta ja otti vastaan sammakoksi muuttumisloitsun ja näin sitten voidaan hyvillä mielin sanoa, että Toadsongilla siniset magiat lisääntyivät. Ja Mithril Sword, mitä hienoin asia, saatiin myöskin. Se on sekä hyvä Knightin ja Blue Magingin itse asiassa ase. Mutta Bartsi, joka on monkki, niin sitä ei suinkaan kaipaa. Hän taistelee paljain käsin. Samoin Reina, meidän valkoinen kautta musta maagi, niin hän ei myöskään sitä kaipaa. Sen sijaan hän haluaa Healing Staffin perintö kalleutensa. Kaluffi on Blue Mage ja Farissaa olla vieläkin varas, ettei meille vain tule sitä back attackia, jota niin kovasti pelekään. Mutta Fariskin voisi oikeastaan oppia jotakin muutakin
jobia tässä hetken päästä, koska toi on damage outputiltansa, toi on aika huono toi varas. Mutta nyt Valtsin kuningas antaa meille audienssin ja Lenna rupeaa sitten anelemaan, että hän lopettaisi tuon vesikristallin käyttämisen tämän kuningaskunnan kukoistuksen välikappaleena, koska hän pelkää, että se aiheuttaa sitten ton kristallin sirpaloitumisen, koska niin kävi myös Tykoonin kuningaskunnalle. Mutta tuota niin, kuningas sanoo, että se kristalli on se, sen ansiota on, että me voimme yleensä elää tällä lailla kuin elämme. Ja kuningas pelkää sitten ilmeisestikin, että kansa nousisi mellakkaan, jos heiltä sitten otetaan nämä mukavuudet pois. Hän vain ajattelee, että no ehkä tämä meidän kristallimme ei sillä samalla lailla reagoi kuin se teidän tuulikristallinne. Mutta debatti päättyy siihen, että rupeaa maa järisemään täällä linnan ympärillä ja meteoriitti saapuu planeetan ilmakehään, hieman heijastelee tätä Tykoonin tapausta, missä myöskin meteoriitti saapui paikalle ja yhdisti sitten sattumalta nämä meidän sankarimme yhteen, kun Lenna melkein jäi sen meteoriitin alle ja Galuffi löytyi sen juurelta ja Partsi oli sattumalta siellä paikalla. Valtsin tornin läheisyyteen tipahti meteoriitti ja siis tuolla Valtsin tornissa se vesikristalli on. Kuningas lähtee ihailtavasti itse johtamaan edestä päin tuota tutkimuspartiota. Ne käyvät katsomassa, että mitä siellä oikein tapahtuu. Ja me otetaan tästä hienosta esimerkistä vaari ja lähdetään juoksemaan täysiä kohti sitä Valtsin tornia. Tai siis oikeastaan otetaan siivet alle. Ja täältä se näkee, että tuohon se on tipahtanut se meteoriitti ja tässä on sitten se Valtsin torni. Ja täällä selviää, että Garula, eli se ystävällinen metsässä asuva eläin, joka siellä oli siellä leikkimässä pikkutytön kanssa siellä Valtsin kaupungissa, niin se on nyt mennyt sekaisin ja juossut tuonne ylös torniin. Ja kuningas on sitten lähtenyt hänen peräänsä yksinäisen soturin kanssa. Garula ei koskaan hyökännyt kenenkään kimppuun aikaisemmin. Nyt on jotakin kummallista on tekeillä. Ja katsotaan, miten kummallisia vihollisia täällä tulee vastaan täällä. Ja sieltä tulee tuota niin lisää Mithril-sordeja varastettavaksi ja näköjään ärsyttävää stoppia myöskin. Jaha, ja meillä on näköjään vielä sammakkonakin toi meidän Galuffi. No mehän juostaan karkuun tällaisesta taistelusta. Ei ehkä anneta ihan noin suurta tasoitusta kuitenkaan viholliselle. Onneksi me saatiin Maidenskissi tuolta linnasta, niin voidaan käyttää hyvillä mielin. Oikeastaan olisi voinut käydä nukkumassa, jos olisi halunnut, mutta ei me käytetä sellaista. Sen sijaan me käytetään Lennaa. Kerran hän on valkoiseen magiaan vihkiytynyt, niin täällä on varmasti tallennuspistekin, niin voidaan pistää teltta pystyyn, kun niitä kerran tuolla valikossa meillä on noita telttoja ja itse asiassa on noita kottakeja myöskin. Ei oo siitä kiinni. Partsikin iskee melkein yhteensä 120 noilla paljailla pikku kätösillään, niin se on kyllä hieno asia, mutta Partsikin voisi sitten siinä vaiheessa ruveta miettimään uutta ammattia, kun saadaan niitä lisää tässä tämän videon aikana. Katsotaan vaan mikä se on, että onko se sitten tuota ritari vai mikä. Valtsin kuningas on täällä turvallansa ja ilmeisesti Garula oli hänelle liian kova vastus ja hän anelee, että Partsi sitten kristallia suojelisi ja kyllähän me voidaan se suorittaa, kun kerran
sen johdosta me yleensä tänne kuningaskuntaan tultiin, että vaikka tuota ämpyilikuningas vastaan, niin kyllä me nyt voidaan sinua auttaa. Ui, että sieltä maiden skissi käytetyn tilalle ja nyt sitten se tentti, vai kuinka paljon meillä on? Meillä on aika hyvin kyllä manapongoja, ei ehkä tarvitse kyllä nyt käyttää. Eikä käytetäkään. Minulla on suuri luotto minun hahmoihini, että ne kestää. Kestää tämän koko torniseikkailun. Silver Arm Band. Niin, kenelle laitetaan nämä? Katsotaan täältä. Faris on matalimmalla tasolla, niin laitetaan sille Silver Arm Band. Katsotaan sitten Lennalle. Silk Rope. Joo. Sinne saisi Mithril Swordin, mutta kyllä tuon Magic Poweri on vaan, se on tärkeämpää kuin toi iskuvoima takarivistä. Joo, näillä mennään. Meillä on kyllä verrattain matalat tasot kyllä hahmoilla, kun tässäkään nyt yksi random encounteri vasta tullut, mikä me ollaan läpi asti tapeltu täällä tornissa, että ei varsinaisesti aivan hirveästi ole päästy mitään grindauksia harrastamaan. Ei silloin väliäkään, meillä on sen verran hyvät siniset magiat, että ei haittaa, vaikka täällä nyt sitten vastaan asettuu mitä tahansa. Yksinäinen soturi on täällä nyt Garulaa vastustamassa. Garula ilmeisesti yrittää päästä kristallin kimppuun ja rikkoa sen. Mutta yksinäinen soturi ei Garulan mahtia ole vastustamaan. Mutta onko meistä siihen? Garula on erittäin voimakas bossi tässä vaiheessa, sillä ei taida olla mitään varastettavaa, eli nyt vaan isketään kovaa ja toivotaan, että selvitään. Otetaan protessia, että Galuf pysyy hengissä, nimittäin hänellä on voiton avaimet tähän taisteluun. Hän heittää täältä meidän juuri opitun Toad Songin ja toivoo, että saadaan Garula muutettua sammakoksi. Ja kyllä se onnistuukin. Isosta Garulasta tulee pienen pieni sammakko ja suorastaan sääliksi käy, kuinka helposti me saadaan se tykittää täältä. Sitten itse asiassa me voitaisiin vielä vähän rampauttaa sitä laittamalla sille toi... Tämä silenssi päälle. Eli nyt se ei pysty loitsia, eikä se pysty meitä pänttäämään. Niin. Taistelu on oikeastaan, voi sanoa, että sillä selvä. Ram varmaan heittää vähän loitsujakin kansalle. Nollaa damitsiä menee ja kuten näette niin kahta iskua sieltä tulee per vuoro, niin ne olisi ollut tiukkoja ottaa vastaan kyllä noita iskuja Garulalta, jos hän ei olisi sammakkona. Tämä on kanssa yksi tämmönen aika tunnettu tapa tätä bossia vastaan asettua. Toinen tapa on tietysti raakalla voimalla vaan rynniä päälle. Vähän korkeammalla tasolla tietysti. Kuten näette, niin aika paljon damitsiä toi vaan imee itsehensä toi. Mutta tässäkin voi vaihtoehtona ottaa sen, että sun kaikki hahmot on esimerkiksi naikteja ja niillä on sen verran paljon enemmän helaa ja niin edespäin. En tiedä, huomasitteko, mutta meikäläisenkin hahmoilla niin noi helapongot on ruvennut laskemaan, koska toi charge-hyökkäys on semmoinen, mikä tässä ajan kanssa vie noita helapongoja. Ja tarkoitukseni oli parantaa kyllä muitakin kuin partsia, mutta en tiedä, maksaako enää vaivan, meneekö
meneekö Reinalta henki ennen kuin hän saa vuoronsa takaisin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jo ei kerinyt Reina heittää henkeensä. Sieltä hienot ability pointsit. White 2 saatiin Reinalle. Ja tuota niin. Vesikristalli on pelastettu. Mutta jonkinlainen reaktio siellä silti alkaa. Ja näin sirpaloituu myös vesikristalli, vaikka me kuinka estettiin Garulan rynnistysyritykset. Liian myöhään. Yksinäinen sotilas viimeisillä voimillaan luistuu oven eteen ja sanoo: "Herra Lordi Galuf, sinäkö tunnet minut? Lordi Galuf, anteeksi, en pystynyt pelastamaan kristallia. Kerro minulle, kuka olen. Täytyy pelastaa tulikristalli." Vesikristallin sirpaleet rupeavat resonoimaan neljän sankarin läsnä ollessa, ja ilmeisesti yksinäiselle soturille ei sen enempää ajatuksia suoda, hän vissiinkin heitti henkeensä tuossa. Sen sijaan me otetaan täältä uudet hahmoluokat, sieltä löytyy meille Sorcerer eli Mystic Knight, Time Mage, Berserkkeri, Punainen Maagi ja Summoner, eli kutsuja. Ja kattokaa nyt, yksi kristallin palanen jää vielä tuonne ottamatta. Kun meidän tornimme, Valtsin torni, se rupeaa vajoamaan kuin Atlantis konsanaan, ja erittäin hienolla 16-bittisellä grafiikalla näytetään, kuinka tämä niemi täältä Valtsin tornine kaikkineen sitten uppoaa tuonne Sisämeren syvyyksiin. Ja täällä on sitten ilmeisestikin nelikko on pelastautunut sieltä tornista, mutta vissiin tämä kurimus sen verran imee itseensä, että ovat jo uppeluksiin menossa, mutta Hydra, joka on ajateltu, että menehtyi sinne Krablossin pyörteeseen sinne tornan kanaaliin, niin suinkaan ole menehtynyt, vaan hän tulee tänne pelastamaan ja nielaisee sankarimme mukaansa. Faris vielä viimeisenä siskonsa Lennan sinne Hydran suuhun nappaa, ja näin he selviävät tästäkin välikohtauksesta. Ja tänne sitten Valtsin rannikolle nelikko rantautuu aivan henkitoreissaan, ja ilmeisesti henkitoreissaan on myös Hydra. Nimittäin ilmeisestikin viimeisillä voimillaan tämä merihirviö sitten pelasti rakkaat ystävänsä ja matkatoverinsa. Faris ei suostu tätä asiaa hyväksymään, ja että hän joutuu taas jättämään hyvästit. Voi, toi on niin surullinen toi viimeinen kiljahdus.
kerta kiellon päälle oikein väännetään veistä haavassa. No niin, eiköhän tästä sitten jäähyväisten jälkeen niin lennetä pikkusen ottamaan lepiä tuonne. Lepiä tänne Valtsin kaupunkiin ja mietitään, että mitä lähdetään sitten seuraavaksi tekemään. Eli vaihtoehtona olisi se, että voitaisiin mennä sitä yrittämään sitä kutsuhirviötä itsellemme, kun meillä kerran nyt on summoner Jobikin käytössä. Mutta se voi kyllä olla vähän liian voimakas meille tällä hetkellä, joten tullaan takaisin pikkusen vahvempana sitten. Meillä on Jobi pointsit on sellaiset, että haluaisin saada Fariksen Thiefin level 2:lle ja Reinalle itse asiassa nyt kun se on sen White Magic on level 2:lla, niin sille voisi vaihtaa nyt jonkun Jobin. Kattokaa nyt näitä. Näin monta on meillä Jobia. Ja kun Reina on tämmönen maagisesti lahjakas erityisesti, niin kannattaisi sille antaa noita hyökkäysloitsuja. Ja Summoner on sellainen, jolla tulee matsik-bonus, taitaa tulla yli 30 pongoa lisää heti vaan kun se vaihtaa käyttöön. Niin. Sitä voisi harkita. Sitten myös Black Mage, se voisi olla kova. Saatais noita mustia magioita vähän voimakkaampiakin käyttöön. Se voisi olla sijoitus tulevaisuuteen. Ja kun meillä ei vielä noita kutsuhirviöitä aivan hirveästi oo, että me voitais oikeastaan nyt ostaa muutamat joukkueeseen. Time Mage on kanssa myös aika kova, mutta olin ajatellut sitä, että sen voisi ehkä antaa mahdollisesti tulevaisuudessa tuolle Farikselle, kun se paremmin ehkä sopii tämmöiseksi supporttimaagiksi. Niin laitetaan vähän mustaa magiaa Lennalle ja vaitti sitten tuonne hyväksi kakkoseksi. Katsotaas. Niin, se ei voikaan käyttää noita. Otetaas Kaluffi sulta toi uuden roddi tuolta. Nyt sitten ostetaan täältä. Kato Karula! Oletko sinä hengissä? Se on hengissä, vai onkohan se edes se sama? No anyway. Täältä ostetaan. Täällä olisi Chocobo Sylph ja Remora. Niin, mikä ettei. Ja Time Matchikeistä Heisti, Regeni ja Slowvi. Ja ilmeisesti toi Mute, niin se on yhteinen loitsu sekä valkoisella että tuolla Time Matesillä. Aika mukavaa. Mutta nyt sitten lähdetään sitä tulikristallia suojelemaan, eli Karnakin kuningaskunta odottaa. Siirrytään pidemmittä puheitta tänne Valtsin meteoriin, johon on ilmestynyt jonkinlainen ihmeellinen ulottuvuuspyörre vai mikä lie. Partsi sinne astuu ja katoaa samantien, teleporttautuu johonkin paikkaan ja siitäkös muu porukka hirmustuu. Must have warped somewhere. Ja Lenna on samantien hyppäämässä sinne pyörteeseen mukaan ja näin sitten tekevät myös muut joukkueen jäsenet, sen kummemmin miettimättä, että mitä sieltä nyt tuleman pitää. Kaluffilla on jonkinlainen muistikuva, että hän on ollut aikaisemminkin täällä. Ja se sotilas siellä tornissa muisti, kuka hän on. Mutta hän ei vieläkään itse muista, mikä hän on oikein alkujaan ja mikä tämä juttu on. Joka tapauksessa tämä siirtyykin tämä meidän joukkueemme tämän meteoriitin kautta
toiseen meteoriittiin, joka on täällä Karnakin valtakunnassa. Elikkä nämä teleporttipyörteet, niin ne on näiden meteoriittien välisiä. Kuinka monta erilaista meteoriittia täällä maailmassa onkaan ja onko vielä tulemassa lisää? Heti kotisalapoliisit tietenkin tällaisen saavat vettä myllyynsä kovastikin. Ja minkälaisia Wild Dog taas täältä? Tää muuten tämä Wild Dog taitaa olla semmonen vihollinen, joka kanssa Blue Magicia käyttää. Annetaan sille mahdollisuus. Annetaan sille mahdollisuus ja heitetään tuliloitsua niin, että sinne jäisi vaikka yksi jäljelle, niin katsotaan käyttääkö se Blue Magicia. Sillä on sellainen Blue Magic kuin kysymysmerkki. Eli se on semmonen Blue Magic, joka tekee niin paljon lämää, kun on tämän sen käyttäjän, sen nykyisen helan ja maksimihelan välillä. Ja toki siinä on aika pieni prosentti, että se osuu nyt sitten Kaluffihin, joka on meidän toi sininen maaki, mutta annetaan sille mahdollisuus. Jos ei se kohta sitä käytä, niin partsi päästää sen päiviltä. Se ei ole sellainen sininen magia, jota niin kuin tulisi käytettyä ihan joka taistelussa. Mutta jos sattuu semmoinen tilanne, että sopivasti sitten olisi tähde kohdallansa, niin sillä lailla, että Galuffille jäisi vaikka joku 2 helapongoa tai jotain tällaista, niin meni yksi hyökkäys vielä. Vai olikohan tää joku sellainen, mille piti antaa eetteriä, että se pystyy sitä edes käyttämään? En kyllä rupee tuhulaamaan eettereitä. Nyt mennään eikä meinata. Annettiin sulle mahdollisuus käyttää sitä, mutta et sitten sitä tehnyt niin. Aika paljon tuli muuten massia tuosta. Ei hullumpaa ollenkaan. Melkein voisi jäädä grindaamaan vähän rahaa tähän mettään noilla koirilla. Kokonaista tämän yhden taistelun verran jäädään grindaamaan. Ei tämä niin paljon maksa vaivaa kuitenkaan. Mutta 625 kuitenkin massia. Ja kyllä noista näköjään leveleitäkin satelee, kun meillä ei tullut niitä random encountereita siinä Valtsin towerissa ollenkaan. Kun muutama kappale, niin pikkusen kompensaatiota siitä. Pitkä matka Karnakin. Lisää koiruleita. Kyllä kelepaa. Meikäläisille ei minkäänlaista lämää tule ja me saadaan 5 koirulia 2 siirrolla tiputettua, niin ja siitä niin kun 1200 riihikuivaa, niin kyllä. Varmaan jos en tekisi let's playtä, niin jäisin ihan oikeesti tähän grindailemaan rahaa, mutta se ei ehkä ole nyt mielekästä. Mennään vaan eteenpäin. Sitten kun noita ability pointseja vielä saisi pikkusen enemmän, niin sekin olisi tosi hienoa, niin tulisi vaikka 2 ability pointsia per taistelu, niin sitten tommosi ehkä vielä parempi.
mutta toi vaivainen yksi, niin se on kyllä ehkä vähän liian hintelästi. Niin, siellä se on se. Karnakin kaupunki, Karnakin linna ja Fire-Powered Ship. No, otetaan nyt vielä yksi taistelu ennen kuin mennään. Mikä siellä? Taivasvarjelle, mikä sieltä tulee. Zoo! Katsotaanpas. Tykkääkö se? Onkohan sitä nukuttaa? Ei pysty nyt. Oi. Tuliko tolle old status ailmentti päälle tolle Galuffille vai tuntuuko vaan? No, Landwortista ei ollut aivan hirveästi vastusta. Katsotaan, onko Zoosta. Ainakin näyttää kestävän yllättävän paljon rankaisua. Toisin kuin meidän porukka ei näytä aivan hirveästi kestävän. Herätetäänpä sut, missä meidän Phoenix Down on siellä. Herätetäänpäs toi meidän Faris tuolta ylös, kun se on niin paljon menettänyt noita ability-pongoja tässä nyt matkan varrella, niin... Missään nimessä halua, että se jää niin paljon jälkeen. Oi jotta mitkä critical iskut, eikä silti tipahda. Tämähän on melkein niin kuin semi-bossitaisto tämä Zoo. Toki se on ollut monessa muussakin Final Fantasyssä tässä vaiheessa peliä, niin... No niin, vihiroonkin. Toivottavasti experience pointsit on sen mukaiset. No olihan se. Oli sentään. Oli sentään, mutta nyt me mennään kyllä tonne saman tien. Ei ole vaikea arvata, että tosiaan tulen kristalli on tämä mikä täällä paikassa on. Aika halpaa nukkua 20 GP:tä, niin ei muuta kuin tänne vaan vällyjen väliin. Karnakissa puhutaan siitä, että tulen kristalli on hienosti kanssa valjastettu täällä tämän valtakunnan tarkoitusperiin, ja erityisesti puhutaan tämmöisestä professori Sidistä, joka on keksinyt tuon tulella kulkevan aluksen, tuommoisen, tuo on vähän niin kuin joku potkurialus tuolla satamassa. Ja täällä on, en tiedä onko täällä jotenkin tuli päässyt niin kuin isännäksi, tulihan on tunnetusti hyvä renki, mutta huono isäntä. Niin. Ilmeisesti täällä jotenkin päässyt valloillensa. Mutta nyt kun vielä muistetaan, niin äkkiä kolmas pianotunti vauhtiin. Getting better all the time. Edelleenkin. Ja miten saadaan täällä juoni
vierähtämään eteenpäin, niin tapahtuu sillä lailla, että me yritetään ostaa täältä jotakin tavaraa täältä kaupasta. Me voidaan myydä kyllä tavaraa, mutta jos me yritetään ostaa jotain, niin sitten tuota... Pitäisikö myydä pari broadswordia? Monster Belli, pitäisikö myydä? Se voisi olla kyllä. No en tiedä, se on harvinaista kamaa. Yksi cotton rope saa mennä. Ja letter sieltä. Niin, kun täällä tehdään kauppajuttuja, niin saapuu sitten silminnäkijä paikalle ja osoittaa sormella partsia ja sanoo, että päälle kaatuvat todisteet tässä on. Te olette hirviöitä, jotka ryömivät sieltä tuota meteoriitin kraaterista. Ja ei siinä paljon selittelyt auta. Partsi ja kumppanit rahdataan tänne Karnakin linnan tyrmään julmasti. Ei auta mikään. Ja tässä on nyt tämmönen ajastettu juttu, että täällä saa pelaaja hädissänsä juoksennella ympäriinsä ja pelätä painta, että miten täältä nyt pois pääsee, onko tää joku tämmönen bugijuttu, softlockiko tähän peliin tuli vai mitä täällä tapahtuu. Juoksennella ympäriinsä tätä selliä, kunnes sitten tuolla viereisessä sellissä oleva mies saa Neron leimauksen ja mossauttaa sitten reitin tänne partsin selliin. Ja hyvin harmissaan on siitä, että hän käytti viimeisenkin ruutinsa ja löysikin tiensä vaan toiseen selliin. Ja sekös nelikkoa naurattaa. Vanha mies ei ole samaa mieltä. Ja nyt saamme tietää, että kyseessä on juurikin tämä paljon puhuttu professori Sid, joka on keksinyt sen tavan valjastaa sen tulikristallin voiman. Ja siitä Sid nimenomaan ilmeisestikin on häpeissään. Ja kuten näkyy, niin täälläkin muutamia liekkejä lepattaa täällä Karnakin linnassa. Muinaisten kirjastossa puhuttiin kauan aikaa sitten jo siitä, että kristalleilla oli aikoinaan paljon enemmän voimaa. Ja Sid oli halunnut tutkia Tykoonin valtsin ja Karnakin kristalleja ja sillä lailla sitten valjastaa näitä voimia. Mutta kuten näkyy, niin ne on tosiaan ruvennut täällä vaan sirpaloitumaan ja Sid ymmärtää, että kaikki on hänen syytään. Sid olisi halunnut pelastaa tämän tulikristallin, mutta hänet heitettiin tänne tyrmään sitten valitettavasti. Sid ymmärtää, että partsin porukka on samalla asialla. Ja todisteena vielä näytetään kristallin palasia. Oh my lord! Chancellor saapuu paikalle. Myös Karnakissa on oma Chancellor. Joo, elikkä se täällä on tekeillä täällä Karnakissa, elikkä se on nyt jotenkin jo pienen pieni särö on tullut ilmeisesti sinne tulikristalliin, ja sen takia täällä on näitä tulia syttynyt tänne eri puolille kaupunkia ja sitten tänne linnaan. Vaikka se kone on sammutettu, joka valjastaa sen tulen voiman, niin
se voima vain kasvaa. Ja ilmeisestikin se tulella toimiva Fire Powered Ship, joka on tuolla satamassa, niin se imeskelee siitä kristallista vieläkin voimaa, vaikka se kone onkin kiinni. Ja nyt sitten pyydetään tähän Sidia täältä vankityrmästä tulemaan ja pelastamaan tilanne. Ja sitten neuvottelee myös Partsille ja kumppaneille vapauden. Ja ilmeisesti joku ihmissusi täällä liikuskelee täällä Karnakin ympäristössä, koska hänkin on ilmeisesti tullut sieltä meteoriittikraaterista. Ja sen takia on ajateltu, että he ovat hirviöitä tai sitten jotakin pahiksia joka tapauksessa ja ilman kuulustelua heitetty tänne häkkiin. Sit ymmärtää kiristyksen uhkailun ja lahjonnan päälle ja sitten täällä Chancellori myöntyy ja me saamme vapautemme. Niin ja meillä onkin nyt sitten seuraava luolasto on tiedossa, eli Fired Powered Ship on se meidän dunkku, johonka me päästään sitten seikkailemaan. Ja Karnakin linnaamme tullaan uudestaankin. Täällä saadaan nämä ovet auki, mutta kuten näette, niin liekit ovat vallanneet nämä ovet sillä lailla, että vaikka sinne pääseekin, niin noita arkkuja ei pääse raidaamaan. Sieltä tulee vaan Partsilta mielenkiintoinen ilme siinä vaiheessa, kun sitä yrittää. Niin tässä vaiheessa kannattaa pikkusen painaa mieleen, missä noi arkut on, koska vielä tulee tilaisuus, että me saadaan niitä arkkuja yrittää ottaa itsellemme. Että katsotaan nyt vähän, minkälainen paikka tämä on, tämä Karnakin linna. Pimeä varjo, se... Pimeästä varjosta puhutaan. Ihmissusi on ilmeisestikin sen kristallin perässä. Kuningatar on kadonnut. Elikkä täällä Karnakissa ei olekaan kunkkua, vaan kuningatar. Okei, mikä tiedon jyvä. Ha, ihmissusi! Älkää päästäkö häntä sisään! Pois siitä. Eli Sidin keksimää ruutia käytettiin. No, vahtikaa te nyt sitten tätä linnaa, niin minä menen sinne Fired Powered Shipiin, kunhan nyt ensin ollaan käyty täällä Karnakissa kääntymässä, kun katsotaanpas. Mitähän loitsuja täällä olisi meille? Jotta Fire 2 ja semmoista. No, meillä ei ole sellaista mustaa maagia, joka olisi vielä niin korkealla tasolla, että voisi käyttää tätä, mutta kyllähän sitä voi aina Ice 2 ja Fire 2 investoida. Miksei vaikka... Otetaan yksi Poltti 2 varmuuden vuoksi. Toi musta maagi on kyllä vähän semmonen, että siinä vaiheessa, kun aina kun tulee uusia loitsuja, niin se on hetken aikaa vähän niinku muita edellä damage outputissa, mutta sitten noi muut pikkuhiljaa ottaa sen kiinni. Ostetaan täältä. Että Ice Rodeja voitais ostaa vaikka parikin kappaletta. Myydään sitten vaikka Phoenix Downeja, että saadaan lisää. Nää on niin hyviä. Ne on käytössä todettu loistaviksi. Katsotaas mitä muuta me voitais ostaa sitten meidän vähillä rahoilla. Onneksi me niitä koiria grindattiin vähän vastoin tahtoammekin. Siellä olisi nyt sitten
Mithril Glaavia, Silver Arm Bandia, Silk Ropea. Joo, kaikkia hienoa tavaraa. Vielä voitais myydä pari tollasta Phoenix Downia. Onko meillä vielä jotakin, mitä vois myydä? Staffi on kyllä, no siitä saa vaan satasen, mutta sekin parempi kuin ei mitään. No siitä yksi broadswordi. Knife. Leather armoreita noin hirveästi ei tarvita. Niin, nyt ostetaan. Sieltä lähtee Silver Armbandi. Paritsipaletta. Otetaan vaikka... Otetaan toinen Silk Rope. Ja yksi tommonen sulkahattu. No niin, nyt on. Ei saatu kaikille parasta, mutta tuota jotain kuitenkin. Faris saa aloittaa, kun sillä on aina niin huonosti asiat. Noin hienosti. Ja ei muuta kuin Fired Powered Shipiin vaan. Tulee aina mieleen tästä Fired Powered Shipistä, niin tulee vähän toi, se Draclor Laboratorio, tai se Magitek Laboratorio siellä, Final Fantasy 6 siellä Vectorissa, tai oikeastaan paremminkin, että se on, se muistuttaa se Magitek Laboratorio tästä, hyvin samantyyppinen paikka, tämmönen huipputekninen paikka tämmöisessä niin korkean fantasian miljöössä. Ja hyvin sokkeloinen paikka, sen täytyy kanssa sanoa, että ensimmäisellä pelikerralla voi varautua siihen, että täällä tulee harhailtua ja paljon, ja viholliset sen kun kyykyttää. Oliko tämä defeatteri, niin olikohan nämä jäälle allergi? No, vähän näyttäisi siltä. Jotta partsi tekee jo hyvää lämää, ei voi muuta sanoa. Ai, nyt se pystyy käyttää poltti kakkosta, aivan loistavaa. Olin varma, että musta maagi ei sitä pysty tekemään, mutta se pystyikin. Oi! Tämä Motley Trappi niin käyttää Exploderia, kun sillä on vähän helaa. Se on Blue Matsikki, mutta olisi voinut käyttää Galuffihin, niin se olisi voinut oppia sen, mutta... Minkäs teet? Eivät halunneet käyttää, niin... Ei auta. Kyllä niitä tulee vastaan vielä lisääkin. Ja ajattelin, että kun toi Lenna on meidän ainoa White Mage nyt tällä hetkellä, niin jossakin vaiheessa pitää kyllä tehdä niin, että joku muukin koulutetaan White Mageiksi. Katsotaan sitten, missä vaiheessa se tapahtuu, niin se on sitten ihan eri juttu. First Strike, niin me voitaisiin oikeastaan heittää vähän kikkiä tähän, ja sitten muut heittää sitten vähän aissia, niin katsotaan, saadaanko näillä avuilla jo tiputettua sitten tämä joukko-osasto tästä. Että tulee hyvää lämää kyllä Lennalta nyt, kun se on. Ja samoin Galuffilta, kun niillä on noi Ice Rodit ja ne käyttää jäätaikaa, niin kyllä sieltä tulee semmoista damitsiä, että ei paremmasta väliä. Hienoa, eliksiirejä. Okei,
oikein endgame-staffia, ja todennäköisesti käytetäänkin vasta endgameissa sitten niitä, mutta niitä on hyvä olemassa. Hyvä olla olemassa. Onko sulla mitään pöllittävää? Ei saa pöllittyä. Sulla käytettiin sitä jäätä. Ei kestä. Ei kestä kyllä tuota Lennan mahdin edessä. Ei poltergeistit eikä mitkään muukkaan. No niin, Faris sai job-levelin. Ja oikeastaan voitaisiin nyt tämän koommin vaihtaa tuota Farikselle sitten jo joku toinen jobi. Toi on hyvä toi tuota niin. Toi varas, mutta tuota niin. Haluaisin vähän enemmän tuota damage outputtia. Niin kyllä toi monkki on hyvä ja halpa. Nyt me menetettiin toi sen juoksuominaisuus, mutta tuota se ei haittaa, koska ui, Mithril Glove, se ei muuten varmaan taida mennä kenellekään meidän joukkueesta. Joo, ei edes Galuffille. Se voi olla, että se on ritari eksklusiivinen tavara. Jotta tuli paljon vihollisia. No ei se mitään. Nämähän tykkäs jäästä nämä viholliset, niin. Laitetaan jäätä tulemaan. Ruahahahahaha. Nyt tulee leveleitä kyllä tätä menoa. Ui! En tajunnut tätä, että tosiaan jos jättää viimeiseksi ton. No, katsotaan, Galuffilla on nyt mahdollisuus saada toi self-distracti. Ei, kyllä ne vaan lennaa vainoa. Farista. Joo, se on kyllä pakko sanoa, että niin, jos sulla on vaan yksi ainoa Blue Mage sun joukkueessa, niin vaikka täällä olisi semmosia vihollisiakin, jotka käyttäis sitä. Vaikka ne käyttäiskin sitä Blue Magickiä, niin se ei oo todellakaan sanottu. Se on 25% mahdollisuus vaan, että se tulee siihen sun hahmoosi se hyökkäys. Aissia vaan tulemaan. Yes. Bare Fisti tuli Partsille. Mietin, että pitäisikö Partsillekin nyt keksiä jo joku uusi tuota niin. Uusi. Eipäs mennäkään tuonne. Uusi hahmoluokka. Berserkeri, niin antaisi sille kyllä periaatteessa hyvin. Jättä mitä lämää. Aivan loistavaa lämää. Berserkeri antaisi sille niin fyysistä iskukykyä, mutta
Se on eri asia, että haluanko tuota niin kuluttaa noita ability pointteja. Niitten keräämistä siihen. Se on se kysymys. Toisaalta sille voisi antaa myös ehkä time matchikkiä. Mutta toisaalta, koska se on tulevaisuudessa todennäköisesti meidän fyysinen iskiä, niin sen ei kannata käyttää yhtä vuoroa siihen, että se buffaa itteänsä. Mutta mennään tämä Firepower Chip seuraavalla kerralla läpi asti. Nyt voidaan vielä vetäytyä toistaiseksi, jolla vasta ensimmäinen kerros tästä raidattu, ja ollaan saatu niin paljon kyllä tätä random encounteria jo kohdata, että menisi aivan mahdottomasti aikaa, jos me haluttaisiin tämä luolasto tästä raidata läpi asti, niin odotetaan seuraavaan kertaan. Meni vähän turhan kauan aikaa vähän tässä harhaillessa ja sitten koirien kanssa grindaillessa ja muuten tällä lailla muissakin tämmöisissä pikkupohdinnoissa. Niin. Mutta ei se mitään. Tulipahan nyt kerättyä sitten pikkusen paremmin noita tasojakin vähän epähuomiossa, niin sitten ei ainakaan kuolo korjaa ihan yhtä helposti kuin se muuten korjaisi. Ja on sitten vähän tätä pääomaakin sitten tässä sitten massia tullut kerättyä. No niin, sit en jätä tätä juttua kesken, vaan menen ihan vaan tänne pikku yöpuulle tänne Karnakkiin. Ja jatketaan sitten huomenna tuoreilla silmillä ja tuoreilla voimilla. Kohti uusia haasteita. Tallennus tulialuksen viereen siihen. Ja pistäkää ihmeessä kommentteihin taas juttua siitä, että mitä tykkäätte tästä pelistä, mitä mieltä olette näistä meikäläisen hahmoluokkavalinnoista, mitä olisitte itse tehneet toisin. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Minä olin Flojien ja tämä oli Final Fantasy V:n Let's Play, eli pelataan sarja. Se on moi!